Joo, nyt meillä olisi tässä tätä saatanan Mr. Maxikola. Tää on ihan saatanan laimeeta paskaa tää kola. Vaikka tässä lukee, että hiilihapollinen kola, niin ei siinä. Se maistuu laimeelta, kun se on tarpeeksi kylmä, niin se maistuu laimeelta paskalta. Avataan sitä äkkiä. Joo. Nyt se on avattu, tää paskakola. Että paskakola on siinä. Ja tänne se kuuluu, tänne vessanpönttöön kuuluu tää paskakola. Saatanan paskaa. Maistoin tänään tätä, justiin piti ottaa tuossa kolaa, kylmää kolaa, niin vois maistuu niin saatanan laimeelta paskalta tää kola. Hyi sua, en suosittele ostaa tätä kolaa. Sinne se kuuluu. Sinne kuuluu paskakola saatana. Noin, sinne kuuluu paskakola. Eli näihin kuviin ja tunnelmiin.